Hei, minulla on täällä ystävä, keneltä kysyn erilaisia kappaleita ja hänen pitää vastata laulajan nimi ja biisin nimi. Onko kysyttävää? Joo, säännöt, en tiedä niitä. Ei saa luntata kappaleiden nimiä eikä laulajaa. Ei saa pellellä, ei saa päättää biisiä. Oletko valmis? Olen. Painetaan tuolta nappulosta. Painetaan nappulosta. Nyt sieltä tulee ensimmäinen biisikohta. Pitää odottaa hetken aikaa. Anna mun olla se mies, koska mä halusin tulla. Anna mun antaa se, mitä sä halusit muuta. Mä tarvin Kelataan vähän. Okei. Mun tuotetaan. Cheek Timothy toi ikuisia. Oikein. Sitten tulee seuraava biisi. Muista sanoa tällä kertaa, se nyt tulee 1 miinuspiste, mutta sanotko muuten aikaisemmin sen laulajan nimen? Joo. Selvä. Muista sanoa nytkin laulaja. Joo, minä voin painaa. No niin. Nyt tulee väärä biisi. Anteeksi. Nyt se tulee. Mikä vitsi tää on? Laulaja saatat tietää. Joo. No. Robin. Okei. Mutta laulaja. Tai siis toi biisi. Nyt mä tiedän! No. Robin, yö kuuluu meille. Aivan oikein. Otetaan vähän hiljaisempaa. Seuraava biisi. Tiedätkö sinä? Sanni on laulaja. Joo. Entäs sitten? Sitten toi laulu. Sanni pojat. Oikein. Paussi. Minä painan. Selvä. Hetki. Laulaja varmaan tiedät jo. Joo, Antti Tuisku. Aivan oikein. Aamu 4, eikä väsytä, laita vielä 1 biisi soimaan. Hei sä siellä, miksi sä jumitat? Messiin, tää on helppo tanssii. En mä osta ne reippaasti ilmaan tää. Ja näket se käsiesi Antti Tuisku keikka.
Siinä saat palkinnoksi 2 etanaa. Niiden nimi on Antti ja Ansku. Niin, ja saat myös tämän musiikkilaitteen. No kiitos vaan. Heippa! Heippa. Loppu.